No niin, se on oikein hyvää päivää kaikille. Jego täällä. Ajattelin tehdä tähän väliin tämmösen live-kommentaarin. Just aloitin pelaamaan tätä MV3, en tiedä yhtään miten lähtee. Mennään peliin. Vaikka Domia. Noin. Mä en tiedä yhtään mistä mä edes puhun, mutta ei sillä mitään väliä. No nyt on joku suomi loppu tällä. Fints. Noin. Sano Eemelille, et... Se on niinku semmonen kamoita, Mitä? että ei ole antanut kellekään. Eemeli on mun pikkuveli. Mulla on mitään. Tuo on serkku. Mulla on semmonen marinikalu. Okei. Okay. Eemeli! Vasta puhelimeen kun Niko soittaa! No ole. No kun sä sanoit vastaa puhelimeen, niin vastaan nyt. Mulla on marinikalu. Lähetän anteeksi tuosta. En tiedä leikkaanko tuon siitä. Kylläkin sitä pelas. Olisiko se AK sitten seuraava hyvä ase, joka käytössä? Nyt on... Kello on... Mä teen tätä 12 ja... 12. 3.11. Ei keksi mitään muuta viisasta tähän sodattua, en toki ole ollut viisasta, mutta ihan sama. No niin, AK. Tän tosta tuolla. Flip, oho. Olisin taktikalit, mulla on dropshot. Tuossa pitäis olla M9. Eli mulla on nyt AK suppressorilla mitään mielessä. Siitä voi jokainen itse päätelläkin, mitä tässä on. Pysäyttää vaikka tän, mä en jaksa. Tuossa tulee vihollisia. Tuolla on jätkä, ui saa. Vittu jos mä feilan. Ai vittu. Aafrakin tuosta tulee jätkä. Eli tää on mun eka peli tänään, mä en tiedä yhtään miten tää menee. Toivotaan, että mä jäis plussalle. Tuolla oli jätkä. Ui saaren karko. Kämppä. Ootetta. Ui vittu, no niin, nyt se tappoi sitten tutsi. Näyttäpäs siellä jollain MK, mikähän tuo, onkohan toista? Ei se MK. Alkolla ei kyllä osuu ikinä kauas. No. Melkein se on tässä. No, hyvä. Ui. Porta. Ui, sillä tulee jättä. Ei mä aina feilaan tommoset. Aha, yksi vetää muovia tulossa. 7-2. En oikeastaan tarvitse. Vittu. Mikähän oli tuo? Vittu, ase menee kun meni. Aha. No niin, nyt se kuoli. Tätä lagin määrää. Jep. Tää vittu oli tuossa. En ihan kerää. Kolmella baarilla aina vähän paskaa pelata, kun... Ja no ei se nyt paskaa ole, se 4 baaria olisi parempi. Aina näkyy, kun mä tulee aina tietysti kulmalta ja mä ois kerkeen nähdä niitä. Yritän kertaa sen. Keskeltä mappia yritän kertaa sen. Tän. Shadow. MP7.
on kyllä oikeastaan ihan paska loppujen viimeinen. Tuosta tulee. Vähän sanois. Noniin. Jaa. No tuollakin oli 3 pari. Mitenköhän mennään? Sillä on se assassin. Ei käy. Jos sä et täällä käy. Miis tuolla? Onko se näin? Oh. Kuissaat, noniin. Tuo jätkä kuoli. Vituttas. 20 streikki oliskaan ollut. Siitä päin mennäkään sit sillä joskus niputtamassa. Jävi. Tikku tuolla kiitos. Timo Haukka. Haukka Timo. Timo Haukka. Haukka Haukka. Onks meilläkin assassin, niin mä näin niitä porta. Kumppi. Ois ihan hyvä. Perkele. Niin nyt kun se vaan ampus tuota toista jolla varmaan ei ole. Lämpötään pesäksi. Tässä. Ei tule ketään. Ui. Kohta on jo muovi. Nyt pitää vähän kämpätä. Tuuma. Noniin. Tää on jotenkin aina mun tuuri. Kato just. Mä tuun just siitä se alapuolta, se tulee sit. Noin. Ei oo silleen kun 100 50 000 kertaa käy. Selkää. Kylkeen. Ui vittu. Perkele. No kuinka kova? Mennä sieltä näitä peliä. Noniin. Mulla on 4 deathstreak. Mikähän se nyt loppuisi? Huono heidetään tuo. No ei kauteta. Oho. 23. Minkä sä eikä? Siitä sulle. Tuossa jättä. Joo, hei nyt. Hei, veikko, homo. Yritetään naattia mennä kurvaa eteenpäin. Sitten tulee jätkä. Tuossa. Ei! Mä aina kusen tommoista. Ei kato, päästi nyt selkeä. Tuolla levii tuo portaple. Täällä on jätkä. Tuo. Tupei siitä, ne vois olla vähän hyvä. Ja viime perästi kyllä kuulta. No hui saa. Jos pitää aina olla ihme raketit heittämään, mitä ne on. Niin. Otetaanpa A-fläki. Mä kaikki. Anteeksi. Mitä se otan leikki? Tää pitää kyllä ihan hyvin tuoksi. Tosiaan tää AK ei oo kyllä mikään lempiase.
MP2 se menettelee, mutta ei se Stalker. Securing C. Blind eye. Mikä on tuolla se jää? Losing Alpha. Miten tuolta? Ei, hei. Tuo voi olla hyödytön, jos nyt lähtee moabista. No huhhuh, tuolla on hyvin tappu. Varmaan hosti, niin se on hyvä pelaa. UAV online. Ui. Onneksi sä just tuon UAV, tai kun toi UAV, mä olen sitä junnut. Ois tullut siellä? Clean throw. Specialist bonus. Spessut. Ensimmäistä kertaa. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. No. Ui saatan. No, peli loppu. Ei maa mitään. 35-6. Toi yksi jotenkin ihan oikeesti hyvä. Tosta tuotaan tuo jo hieno GVK. Like the boss. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän ja like ja kommentti tonne alapuolelle ja vois alkaa tätä facecamia joskus pitämään näissä kommentarissa. I'm out, peace.